Tervetuloa valmennuspalvelumme käyttäjäksi. Katsotaan kuinka se toimii. Jaksan ei ole ainoastaan mittaroinnin työkalu. Se on valmentaja, joka tuo esihenkilöiden ja työntekijöiden arkeen konkreettista tukea silloin kun sitä tarvitaan. Täältä löydät myös kaikki tekoälyvalmentajamme kanssa käymäsi keskustelut. Tämä toimii samalla eräänlaisena päiväkirjanasi. Tekoälyvalmentajamme on koulutettu kymmenien vuosien ammattilaisten arjen asiakastyön kokemuksella ja työkaluilla sinun tueksesi. Fiilismittarin avulla mittaat päivittäistä fiilistäsi ja samalla kirjaat ylös ajatuksiasi fiiliksistäsi. Pääset myös tutkimaan aiempien päivien fiilistäsi ja näet samalla myös muutoksia. Sitten pääsetkin elämän pyöräkartoituksesi äärelle. Kartoituksella saat erinomaisen kokonaiskuvan elämääsi liittyvistä 3 merkittävästä alueesta. Koti ja perhe, työelämä ja opiskelu, sekä terveys ja hyvinvointi. Raportista sinun on helppo havaita millaiset tekijät kaipaisivat pientä hiontaa ja millaiset asiat taas tukevat hyvinvointiasi ja tuovat sinulle voimavaroja. Voit hyödyntää tekoälyvalmentajaamme tukenasi elämän moninaisissa tilanteissa raporttisi pohjalta. Saat myös kokonaiskatsauksen raporttimuodossa. Raporttia voit työstää tekoälyvalmentajan kanssa. Jos et vielä tässä kohtaa ole käyttänyt tekoälyvalmentajaa, niin nyt on oiva hetki. Ota ensimmäinen askel. Sitten pääsemmekin esihenkilöiden ja HR-henkilöiden tueksi tarkoitettuun osioon. Täältä saat tietoa tiedolla johtamisen tueksi. Voit rakentaa omia tiimejä ja saada työntekijöiltäsi kallisarvoista tietoa heidän hyvinvoinnistaan, halustaan suositella työpaikkaanne sekä mahdollisista riskeistä, joita henkilöstön jaksamiseen liittyy. Näet myös koontia työntekijöitäsi kiinnostavista artikkeliteemoista sekä työkaluista, joita palvelumme pitää sisällään. Tätä tietoa voit hyödyntää vaikka työpajojen tai koulutusten sisältöjen suunnittelussa. Tiedot näkyvät vain silloin, kun tiimi on yli 5 henkilöä, että anonymiteetti säilyy. Seuraavaksi onkin suuri ylpeyden aiheemme työkalupakki. Tänne on koottu kymmenittäin arjen käytännön työkaluja, niin yksilön, tiimien kuin esihenkilöiden kasvun ja kehityksen sekä työn tekemisen tueksi. Esihenkilönä löydät täältä valtavan määrän arkityöhön liittyviä konkreettisia tukikeinoja ihmisten johtamiseen liittyvissä teemoissa. Samalla opit erinomaisia hyvinvointia ja tuloksellisuutta tukevia valmentavan johtamisen keinoja. Oletpa sitten työntekijä tai esihenkilö, niin nyt olisi loistava hetki siirtyä tietojen ja taitojen karttumisen myötä viemään oppia arkeen. Smarter-työkalun avulla teet konkreettisen toimintasuunnitelman opitun taidon jalkauttamisesta. Jos kaipaat tukea Smarter-suunnitelman laadinnassa, niin tekoälyvalmentajamme auttaa sinua mielellään. Tässä näet vielä kokonaisnäkymän omasta käyttöliittymästäsi.
Löydät myös tekoälyvalmentajan kanssa aloitettaviin keskusteluihin avauksia. Voit siis hyödyntää myös niitä saadaksesi parhaan mahdollisen hyödyn valmentajastasi. Valmentaja tarjoaa konkreettisia ja hyvin käytännönläheisiä vinkkejä tarpeisiisi liittyen. Nämä vinkit voit viedä sitten käytäntöön ja halutessasi hyödyntää jälleen Smarter-työkalua toimintasuunnitelman laadinnassa. Oletpa sitten yksityishenkilö, työntekijä, esihenkilö tai työnantaja, niin toivon, että sait ensimmäisen innostavan puraisun lähteä oman hyvinvoinnin ja kasvun polulle taskustasi löytyvän digitaalisen valmentajamme kanssa. Juuri tämän helpommaksi tämä ei voi enää tulla. Kiitos ajastasi.